Lähtö 2, Tamma tähti, pois numero 4, Sarsis. Lop 2, Stryken nummer 4. Lähtö hyväksytään yksin laksin lyöti yksin paaluta lähteneenä kärkeen. Sitten siitä se parikymmentä kaksi tutun nimpisen rinnalla kolme veden on varma. Hyvin liikkeelle myös se viisi huimarina, joka on lähdön suursuosikki. Se saman tien kolmatta rataa pitkin kohti kärkihevosta. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Kuusi Anni Vappu tulee sisärataa seuraavana rinnallaan seitsemän suiketar. Ja tämä rinnalla kolmannella on kahdeksan naputus. Kolme veden on varma laukkaa ensimmäiseen kaarteeseen. Kerjassa on yksi laksin lyyti, mutta se on tavoitettu. Kaksi tutunimpi tulee sen tuntumassa. Tutunimpin kantaan viisi huimariina. Sitten kuusi Anni Vappu sisärataa seuraavana takana seitsemän suiketarja. Näiden rinnalla kahdeksan naputus ja 30 metriä rakoa ravirytmissä löytäneen sen numeroon kolme venelmuun varma. Laksin lyytille avaus puolikas aikaan 34,5 maltillista on menty ja puolitoista kerrostaan Tamma tähdessä matkaa maaliin. Suomen hevossa Tammatan radalla. Yksi laksilyyti on kärjessä, kaksi tutun nimpisen tuntumassa. Viisi huimarina nyt kärjen rinnalla kolmatta ja lyö saman tien lisää tempoa juoksuun. Kuusi Anni Vappu sisärataa toisena, sen rinnalla kahdeksan naputus ja sisällä kolmantena seitsemän suiketar. Kolme rinnan mennään nyt laukkaa johtavan rinnalta kaksi tutun impinä. Viisi huivarina pääsee laskeutumaan numeron yksi laksilyyti rinnalle ja saman tien kyselemään kärkipaikkaa, kun etusuoraa tullaan. Yksi laksilyyti johtanut startista saakka, mutta viisi huimariina hakee nyt johtopaikan ja suursuosikin tahtiin 1000 metriä 29,5. Edellinen puolikas 24,5 vauhtinen, eli todella hyvää vauhtia pidettiin toisella puolikkaalla. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kuusi Anni Vappu on kolmas sisällä, neljäs sisällä seitsemän suiketar ja tämän rinnalla kahdeksan naputus ja se 30 rakoa kaksikkoon kolme venelmuun varma kaksi tutun impi. Viisi huimariina jatkaa kärjessä, johtaa viidellä metrillä numero yksi laksin lyyti, jonka takana on kuusi Anni Vappu. Tätä seuraa seitsemän suiketar ja suikettaren rinnalla pääporukassa kahdeksan naputus ainoana toista rataa pitkin, joka arvotaan viimeistä kertaa takasuoralle. Viisi huimariina pitää tahtipuikkoa hallussaan, yksi laksin lyyti seuraa johtavaa, kahdeksan naputus on saanut vauhdin päälle. Tulee vauhdikkaasti ja on jo kärkihevosen rinnalla, kun viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja kolmas puolikas 29,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja viisi huimariina johtaa, kahdeksan naputus on sen rinnalla, yksi laksin lyyti on jäänyt 10 metriä. Kuusi Anni Vappu on sen tuntumassa toisella ja muista alkaa jäädä seitsemän suiketar. 350 metriä on matkaa maaliin ja viisi huimariina jatkaa kärkipaikalla. Kahdeksan naputus on ainoa, joka pystyy sitä haastamaan, sillä tästä kaksikosta on runsaat 10 metriä. Numero yksi laksin lyyti ja paljon rakoa muihin. Siellä on hyvässä vauhdissa kaksi tutunimpi. Se on etenemässä neljänneksi vanavedessään kolme venelmuun varma. Loppusuoraan tullaan ja viisi huimariina pitää tilannetta kontrollissa. Kahdeksan naputus on sen tuntumassa, eli kuitenkaan antanut periksi. Yksi laksin lyyti on 300 metriä matkaa maaliin. Ja viisi huimariina päätti kauden kahteen Vermon ykköseen ja aloittaa tämän vuoden myöskin kilpailukauden Vermossa ykkösenä, kakkosena on kahdeksan naputus ja kolmantena yksi laksi lyyti, ykkönen on viisi huimariina Jari Moilanen jälleen. Viimeiset 500 metriä 27.0, siis Vemmundra meittää 0. Seuraavan lähdön 3 esittelyyn 10 minuuttia. 10 minuuttia tille Filering on lop 3. Lähdön 2 voittajaksi vahvistetaan numero 5 huimariina. 27.1 voittoaika.
aloitetaan jo huimariidan valmentajan Jonna Sianojan kanssa, ja huimariinakin saadaan sieltä mukaan seremonioihin. Miten teillä on vuodenvaihde lähtenyt käyntiin ennen tätä voittoa? No ihan hyvin, ei ole mitään ihmeellistä, että kaikki on ollut, kelit on hyviä ja oikeaa talvea. Entäpä ennen tätä kilpailua, oliko mitään kysymysmerkkejä vai oliko vähän niin kuin kenties voitonmaku kielellä? No ei varmaan jo voittoja ole olemassakaan, mutta että ihan hyvällä mielellä tänne lähdettiin. Ja hyvä mieli varmasti jatkuu entistä korkeammalla tästä eteenpäin. Entäpä Ari Moilanen, kuinka luottavaisena tänään hyppäsit tutun huippuhuimariinan kyytiin? No kyllä, hyvin luottavaisena, että hevonen on hyvät juoksut tehnyt tässä, ja tämmöinen hyvä pitävä talvirata on tälle oikein vielä plussaa, että kyllä hyvillä mieli. Rata saa kehuja ja hevonenkin saa kehuja. Aika hyvä ravilta siis tässä vaiheessa menossa. Näin on joo, että koitetaan jatkaa samaa mallia. Olisiko muuten jotain Toto 64 tipsejä? No kyllä siinä ihan Spade Esprido on hyvä hevonen ja jotain muitakin sitä vielä oli. Että ihan voitaisiin vähän pärjätä. Että ties, vaikka saataisiin jatkaa juttua myöhemmin. Onnittelu tästä. Kiitos paljon. Lähdön 2. Tammatähden voito vie siis numero 5 huimariina. Jessica Vanne on huimariinan kasvattaja. Anna-Liisa Lammi ja Ari Kuronen Nokialta omistavat. Johanna Sianoja valmentaja. Ari Moilanen ohjasti voiton. 2 starttia, 2 voittoa Ari Moilaselle tänään Vermosta. Ja huimariinalle kauden 2019 avausstarttiin heti voitto. 27.1 ajalla tuli se. Lämpimät onnittelut. Lähdön 2 vahvistettu tulojärjestys on 5, 8, 1. Fem, otta, et. Oningsvöldeni mål.